Terve! Se on Harri Perusjätkä tässä ja nyt on tullut taas aihetta tehdä video. Video asiasta, kun kävin ostamassa tämmösen LED-valoheittimen. Tässä on tunnistimet ja kaikki ja tästä nyt on muutama viikko aikaa ja tämähän pelaski ihan mukavasti tuossa ulkona, hoiti hommansa ja sytty ja sammu niinku ajastimesta ja tunnistuksista ja muuta, mutta ei ilmeisesti sovi oikein tänne suomalaisiin pakkasolosuhteisiin, koska nyt kun oli kovempia pakkasia tossa, niin tää heitti pelaamasta. Mutta tää on tämmöstä elektrokiaaria tehty Kiinassa, PRC. Nää on tämmösiä näin, että ei tää nyt hirveen kallis ollut, 15 euroa mitä tää oli, mutta ei tää ei niinkö toimi. Se on sama jos se maksaa 30, kunhan se toimii. Tai se, että 15 euroa ja muutama viikko ja tää on sökö. Niin kyllä tämmönen ei oo niinkö mitään oikeeta. Tää on niinkö luonnonvarojen tuhulausta tämmönen. Tää menee hermot tämmösen hommassa. Niin tää on niinkö tämmöstä kiinalaista paskaa. Tämmöset pitäis niinkö kieltää myyminen tuolla kaupoissa. Ei näillä niinkö tee mitään. Nää pitää vielä kierrätykseen. Kierrätys on keksitty. Tää vie kierrätyksi. Nyt se lähtee kohta kierrätyksi. Pikkusen vaatii vielä kierrätystoimenpiteet. Tästä on sillä lailla lisäänkään, että tää tuntuu. Ei vielä. Tämähän on aika kova. Tästä kerrotaan panssarivaunulla päällä. Ei ole vielä kierrätyskunnossa. Onpa tiukka homma. Tää on joku vasara ilmeisesti tai joku. Vasara. Lasi tuntuu kestävältä. Tarvittiin vasaraa. Nyt näköjään meni tuo lasikin rikki, että ihan panssarivaunulla kuitenkaan ehkä kestäis ajaa. Päältä. Muistakaa turvavehkeet sitten. Äläkää tehkö tätä kotona. Mäkin tulin tänne mettään tekemään. Mutta nythän tää on siinä kunnossa, että pitäis melkein lähettää takaisin sinne Kiinaan. En kuitenkaan viini tehdä sitä. Mutta vie tonne lähimpään kierrätyslaatikkoon sitten, koska tää nyt on tässä kierrätyskunnossa valmiina. Tämmönen tuli. Lopputulemana voi sanoa teille, että älkää ostako kiinalaista paskaa, koska ne ei kestä. Palataan seuraavassa videossa ja se on moro.